Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Moi Aki. No moro. Ei Aki. Aki on tossa. Moro, moro. Aki on tossa. Meillä on Aki Peltola. Joo. Kyllä jo. Esboo. Näin on. Onko se BTT-folkki vai suomalainen? Ei, ihan suomalainen. No nykyään Espoossakin on näitä tavallisia. Onko? No olihan se ennen. Silloin kun mä asuin Espoossa, oli vaan meitä rikkaita. Ja kive, huomatkaa, että Kivenlahdesta. Ja ajoko Saabilla? En mä oikein ehtinyt sillä ajaa. Okei, okay, ei ole teidän Espoon siellä teidän kotipiirissä lähellä, eli Saabeja viime aikoina. Ei, en ole laittanut merkille ainakaan. Kivenlahti. Se oli se pahamainen Kivenlahti, että siellä ei... Ei se Karakallo, ja... joka on mikään hieno paikka ollut, missä mä asuin niin siihen aikaan. Niin. Espoosta, ja niin sä sanoit, että sä asut siinä jossain niiden moottoripyöräpoikien lähellä. Siinä jo aika vieressä. Nökki on vieressä. Ihan lähellä joo. Oh, okei, okay. Mullakin on sielläkin tuttuja, terveisiä vaan. Joo. Ollaan pyydetty ohjelmaankin paria tyyppiä. Ne käy edelleen neuvostossa puheen. Eikka ja Hara ja Mara, tervetuloa. Tervetuloa ohjelmaan, onkaan heti. Miehiä, rohkeita. Niin. Mutta kun niillä on kai tämmöinen politiikka, että ne ei niinku suostu mihinkään julkiseen haastatteluun. Että mä Jeesuksesta. Niin, puhun. Niin. Miksi se on ihmeellistä? Kyllä. Kyllä Herra heitäkin haluaisi vetää puoleensa. Totta kai. Ja vetääkin. Kaikkia. Onhan niitä tapahtunutkin, että on tullut. Aina joku jengillä silloin täällä. No mitäs Aki? Mitä sulle kuuluu tällä hetkellä? Ihan hyvää. Sä puhuit tuossa, sulla on lapsia. Joo, mulla on lapsia ja tuli just niiden luota. Ja... Mutta sä et ole kuitenkaan isä, joka on synnyttänyt. En. Mä oon kanssa nähnyt, että se on kuulemma mahdollista nykyään, mutta ei ole meillä käynyt näin päin. Sä näit sen otsikon, kun mä näin tänään Iltalehdessä tuossa, että joku, hän on isä, joka on myös synnyttänyt lapsia. Joo. Joo, ei meillä ole näin käynyt. Oh. Sen takia me tätä ohjelmaa tehdään, että niin ei kävisi jatkossa. Tämä maailma alkaisi pyöriä. Ihan niin luonnolliseen. Herra pyörittää tätä. Eikä, kyllä. Niin. Se toinen herra saisi niin kuin ottaa nyt jo ritolat ja mennä pois sieltä lehdistä. Tämähän menee pahempaa päin koko ajan. No niin, se on. Ei mitään, suolaa ja valoa vaan sinne. Jumala voima on suurempi niin. Kuitenkin. On, mutta kuitenkin tiedetään, että lopun aikoina tulee luopumusta ja tämä kaikki härskit vaan lisääntyy. Me katsottiin teidän vaimon kanssa semmoinen dokumentti Netflixistä, niin olisi se pitänyt arvata, kun se on Netflix, että se alkoi niin kuin sillä, että kaikki on myrkkyä, aiheuttaa syöpää ja aika mitään, ja niin paljon kuolee jengiä sieltä. Arvaa, mihin se loppui. Siihen, että kaikki syövät sun muut ja astmat, kaikki paranee kasvisruokavaliolla. Älä. Ei saa syödä lihaa ollenkaan. Joo. Eikä maitoa saa käyttää. Mutta Raamattu sanoo. Syökää kaikkea, mitä lihakaupassa on niin, tarjolla. Eli Jumalan sana on suurempi kuin mikä Netflix. Mutta kun ne on niin kuin, sanotaan, vihreä agendaa kaikki. Se on samaa. Kyllä. Mutta Aki. Ja elämän leipä on se, mikä niin, parantaa niin. Meidän Aki, kaikkea. Kyllä. Aki, sullakin on ollut ne omat pimeät vuodet, eikö? Harmaat ja pimeät vuodet. Onko sä jotain okkultismia harrastanut, vai miten se oli? Kyllä, mä noihin piireihin olin kanssa sekaantunut jonkun verran. Oliko tarotkortteja? No, mä en mennyt niihin, mutta samoissa kuvioissa vähän. Joo. Niin, että... Joo, mutta kerro jotain siitä vähän taustalle, että mikä viehätti ja miten kävi? Oliko... No ei siinä, kato, mulla alkoi mulla siis urheilutaustaa. Joo. Ihan jalkapallossa 19-vuotiaaseen asti, niin pelasin Hongassa, nostiin Veikkausliigaa siinä. Aha. Ja lopetin. Motivaatio oli niin miinuksella, että ei pystynyt sitä jatkaa. Ja sitten vaihdoin kamppailu-urheiluun ja sitten siinä menestyin. Sä oot ihan valmentajakin nykyään ollut. Huippu Suomen näille. En ole, että mä oon ollut ihan silloin sparrattiin, kun oli näitä ammattilaisia, sparrasin silloin jossain vaiheessa jonkun verran. Missä luulissa nyrkkiä? Vapaareissa. MMA. Joo. Lucy Olinhares kävi silloin UFC:ssä, Ruupposen Mikko otteli silloin. Joo. Kaverista Joni Salovaarat ja nämä kumppanit oli silloin. Okay. No niin. Mutta sitten tuli se, mä sairastuin, mä joudun jättää kaikki urheilut ja työelämäni. Ja sitten tämä hengellinen puoli, se alkoi jotenkin heräilee. Mulla ei ollut aikaisemmin kuin mitään, oikeastaan mitään kontaktia mihinkään hengellisyyteen. Ei ollut kiinnostanut pätkääkään. Mutta sitten alkoi tämä hengellinen puoli. Mä aloin niinku etsimään jotain rauhaa ja terveyttä myös niinku ihan fyysisen sairauteen. Joo. Ja
sitä kautta mä tulin niinku sitten sekaantuneeksi sinne. Herätyksen paikalle. Joo, mutta niin, mutta ihan vääristä piireistä lähdin etsiä sitä tästä niin, niin pimeästä. Okay, en joo. Mennyt suoraan mikään satanismiin, mutta sitten nämä New Age-kuviot, jotka on tämmöistä pimeätä valoa. Esikartano saatanalle. Niin. Kato, siellähän on, mä kutsun sitä pimeäksi valoksi, että Raamatussahan sanotaan, että itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi. Joo. Niin, niin se tarkoittaa valon tuoja latinaksi. Niin, että se voi siellä väkevästi. Mutta kerrotaan jotain ilmestyy. Näistä nyt varoitukseksi, varoitukseksi kuulijoille, että minkälaista teit ja mitä niistä... Oletko sä joogaamassa ja tämmöistä? Mä en käynyt joogassa missään saleella, mutta kyllä mä kotona niin kuin meditoin ja näin. Ja jossain vaiheessa sitten mä rauhoituin kotona ja meditoin ja sieltä aukesi jonkunlainen kanava. Se oli aluksi rauhaa ja valoa ja... Älä... Joo, ja sitten jonkinlaisia naamoja alkoi pyöriin, niin kuin mä laitoin silmätkin, niin mä näin niitä. Samalla mä näin sitä kirkkautta ja rauhaa tuli. Valerauha. Tämä oli todella valerauhaa, jälkeenpäin se sitten selvisi, että se oli vihollinen pudotti. Se oli Putini. No vihollinen pudotti naamarit, niin sitten ne muuttui ihan toisenlaisiksi ja rauha oli kaukana. Joo. Eikä ollut enää muuten kirkkautta. Joo. Täyspimeys ja... Tuli. Valkeuden kaavussa tuli. Yrittikö ja pois ja sitten näit sen. Yrittikö se ajaa sut itsemurhaa tai semmoiseen? Niin oli semmoista niinku tuhosaa käyttäytymistä. Mulla oli viinaa mukana siinä sit paljon, kun terveys meni, niin mulla meni sitten viinan kanssa vähän. Et sitä, mä jäin siihenkin aika pahasti sitten hetkeksi aikaa koukkuun. Niin se viinan kanssa tuli sitten vähän tommoista. Itse tuosta käytännössä. Ei mitään, että mä vedän hengen itseltäni, mutta muuten se touhu oli sitä, että siinä olisi voinut helpostikin lähteä. Oliko huumeita yhtään mukana? Jotain kokeilua jos, mutta ei ollut mitään tuommoista. Niin kuin sanoin tuossa ennen lähetystä, niin mä näin pienestä pitäen jonkun verran sitä heroinin käyttöä. Että isäpuoli vai kuka se oli? Mutsin silloinen miesystävä, niin sen poika. Tykitti ihan meidän vessassa useasti heroinia, mä katsoin sitä touhua sivusta ja Kivelässä oli paljon tätä muutenkin, meidän naapurustuskin oli paljon näitä narkomaaneja silloin, niin mä katsoin, että tämä ei ole sua varten. Niin, mä näin jo silloin, että tämä ei niinku ole tervettä, mutta kyllä mä sitten siihen viinaan jossain vaiheessa ihan pahemmin. No. Voi sanoa, että ihan koukkuu. Että... Tästä tuli nyt tota... Mutta niin, nämä asiat on siellä taustalla, että... Tiistaina tuli, Ali, onko sulla yleissivistystä tähän asiaan? Joo. Tiistaina oli 5.4.2022, niin mitä tapahtui tasan 90 vuotta aikaisemmin, numerosarja 543210, mitä tarkoittaa? No, en tiedä. 5.4.32 kello 10 loppui kieltolaki Suomessa. Okei. Joo. Sitten sai saa siinaan laillisesti juoda. Joo. Ja sitä onkin sen jälkeen vissi jonkun verran mennytkin. Valitettavasti, joo. Niin, sulla oli prenkukan ongelmia ja okkultiset harrastukset ja kaikki tämmöinen. Joo, ja sitten kaiken maailman energiahoidot siihen. Joo. Ja kaikki otti siihen, että mä tulin vaan pahemmin sidotuksi sinne vihollisen maailmaan. Netissä sä kattelit ja löysit? Ja... Netistä, ja sitten oli kirjallisuutta, ja ne voimat toimi ihan niiden kirjojen kautta. Älä. Joo, mulla hävisi yhdessä vaiheessa. Eli sen takia ne pitää polttaa niin kuin apostolien teossa. Joo, mä voin. Kulle sä uskoo, he polttivat ne. Joo, mulla on se kohta täällä muistisraamatussa. Joo, niin otetaan se tänään siihen. Joo, niin on vaarallisia kirjoja, että ei kannata säilyttää. No kato, mähän sen takia kysyn niitä tarotkorteista, kun mä olin itse kato tarotjutuissa, niin joo. Mä vetelin kato kolaa nokkaa, ja sitten mä katsoin tarotkorteista, että mihin suuntaan tänään lähdetään, mitkä kengät jalkaa. Ja... Kyllä. Niin. Joo, mulla tuli sen yhdenkin kirjan kautta, niin jo mulla vähäksi aikaa, mä näin yksi ilta näin semmoista kirkasta valoa, mulla oli seuraava aamuna, mä olin jo sairastunut siinä, ei ollut täysin terveys mennyt, mutta tietyt vaikeat oireet oli alkanut, niin kaikki oireet oli aamulla pois. Eli vihollinen voi myös parantaa, mutta se ei ollut pysyvää tietenkään. Ei tietenkään, ja sitä parantumista ei otetaisi vastaan. Ei todellakaan, sitten mä menin vaan... syvemmälle sitten. Se on aina se, että se tulee niin kuin, että ensin vähän niin kuin hyvää ja sitten todellista kasvua kaikissa. Joo. Matkii. Kyllä. Jumalan valta. Perästäpäin puree kuin käärme. Mutta sitten mennään iloisiin asioihin. Miten se lähti kulkemaankin sitten valoa oikein, että kristusvaloa kohti? Mä muistan sen kerran, kun mä soittelin
yllättäen taas kännipäissä yhdelle vanhalle kaverille. Joo. Ja sitten jostain syystä otin esiin. Hän oli itse asiassa vuosia paljon, siis monia vuosia aikaisemmin koulu. Me oltiin samassa koulussa. Joo. Ja muutenkin kavereita palattiin foodista samassa hengissä. Lauri Tammelle terveisiä vaan ja siunausta. Hyvä. Niin, hän oli kertoa mulle Seppo Juntusesta. He tunsi niin kuin Sepon ja hänen rukouksistaan näin. Ja mä pidin ihan hörhönä silloin näitä uskovia. Uskovia ja näitä juttuja. Nämä on ihan leperi. Mutta sitten mä sanoin siinä puhelussa, kun soitin Laurille jännipäissä, niin lähetäänkö ne Seppo Juntusen kokoukseen. Sitten Lauri sanoi, että lähetään muuten vaan. Mutta lähetään sitten, kun sä oot selvinpäin. Ja sitten me oikeasti mentiin vielä sinne. Ja sitten sieltä se lähti se ristintienvaellus. En tullut uskoa vielä silloin, mutta se oli käännekohta tässä. Seppo huomasi ilmeisesti heti, mä menin rukouspalveluun sen jälkeen. Se tunnisti varmaan nämä väärät voimat mussa. Ja sitten siinä tapahtui ihan ihme. Mulla oli jalka lyhyempi ja koko keho ihan kierrossa. Ja tosi jumissa pahasti ollut jo monta vuotta, niin Seppo sitten rukoili siinä ja se parani se. Se vaiva siinä. Et siinä sain myös nähdä niin kuin Jumalan konkreettista voimaa. Mm. Sitten mä ajattelin, että kyllä tässä ristintiessäkin varmasti jotain on pakko olla. Mutta se oli käännekohta. Siitä lähti se ristintien vaellus. Tähän kohtaan, kato englanninkielisille kuulijoille, niin käännekohta on englanniksi turning point. Joo. Joo. Mahtava juttu. Alkoiko siinä jano sitten Jumalan puoleen? Ei se ollut kyllä heti Jumalan puoleen se jano, mutta kyllä nämä asiat alkoi avautumaan. Seppo pyysi mua sitten niin kuin rukoiltavaksi. Mulla oli se sairaus päällä siinä ja koko ajan meni vaikeammaksi. Mm. Seppo alkoi rukoilla mun puolesta. Teille tuli tämmöinen suhde? Joo, ja sitten niin rukouksien kautta alkoi, siis mä näin siinäkin Jumalan toimintaa monta kertaa, kuinka voi tulla apua vaivoihin ja helpotusta. Ja sitten Seppo myös varoitti näistä niin kuin kaiken maailman energiahoidoista, näistä. Mm. Älä mene sinne. Joo. Et siellä ei vaikuta Jumalan voima. Ja siinä pikkuhiljaa sitten ymmärrys lisääntyi ja näin. Tuosta te puhutte Fuengirolasta tuossa. Niin. Mä kävin myös Fuengirolassa harjoittamassa näitä noituuksia. Ihan mulla oli, joo, sielläkin niinku... Mikäs siellä nyt? Mä hain mikä terveyttä. Siellä paremmin toimi? Mm. Siellä oli tämmönen guru, jonka mä sain yhdeltä tutulta. Hän ehdotti, että näihin mun terveysongelmiin, niin sanoi, että siellä on yksi tämmöinen parantaja. Joo. Tällainen parantaja. Lähes sen luokse. Ja me lähdettiin sitten lomalle. Lomalle Espanja. Sinne, että on niin. Lomalle, että on tota... Lensitte Malataan siitä. Tyttöystävän kanssa, joo. Joo, siellä tuli käytyä ja sitten siis ne kontaktit jäin, oli tosi mukavia ja hienoja ihmisiä, ei siinä mitään, mutta ihan väärällä puolella näin niin kuin hengellisesti. Mutta sitten tämä guru oli tulossa jossain vaiheessa Suomeen, mun piti mennä sinne leirille niin kuin opiskelemaan lisää tätä aihetta. Ja siinä vaiheessa, kun se oli alkamassa, siitä mä kieltäydyn, että tähän mä en lähe enää. Ja sen mä muistan, että siinä oli taas tässä mielessä semmoinen... Ja käännekohta, että mä en enää... Niin kuin, turning point. Niin, juuri tämä turning point. Niin sitten mä sanoudun niin kuin niistä irti. Tähän mä en enää lähde. Veressä sanoudun irti tästä hulluudesta. Joo, mä en osannut siinä vaiheessa vielä sanoa näin, mutta jotenkin mä ymmärsin sisimmässä, että tohon ei enää pidä lähteä. Joo. Kyllä se oli jumalahenki, joka sen mua veti. Joo. Ja sitten siinä oli kaikkea tämmöistä kamppailua. Mä heitin vielä raamatunkin seinään siinä, että tämmöistä... Piip, en sano sitä sanaa, tätä ei voi lukea, kirosi Jumalaa ja tällaisia, että kyllä ne voimat vaikutti siellä meikäläisessä. Mutta kyllä Jumala veti sen koko ajan puoleensa, että uskovi alkoi yhtäkkiä pyöriä mun ympärillä paljon ja tyttöystävä sanoikin siinä, että huomaatko muuten, että kuinka paljon sun ympärillä pyörii yhtäkkiä uskovia. Mä että joo, että mitä ne mulle, miksi, että mulla ei ole mitään asiaa niillä. Teillä oli sinun. Niin, ne on varmasti, joo. Mä uhosin tietysti monesti, mutta sitten ne on varmasti rukoilun puolesta ja se on taas myös edesauttanut asioita. Että. Mä oon aina sanonut, että kun luterilainen mummo rupeaa rukoilemaan, niin sitten on peli pelattu. Joo. Tai Seppo Juntuli, niin. Luterilainen pastori. Niin. Seppo rukoili sun puolesta. Niin. Joo, terveisiä Sepolle kannus kuule. Mutta niin, näitä, joo.
No, ottaisi sellainen Raamatun paikkaa siinä vähän. Mulla on tota, puhuttiin siitä kirjojen polttamisesta. Joo. Joo. Mä näin myös näissä New Age-piireissä, niin sä käytät tämmöisen Jeesuksen nimeä. Joo. Yksi energiahoitaja sanoi, että Jeesuksen Kristuksen nimessä se luos mulle puhelimesta, hän tekee näitä ja kuitenkin jutteli kuolleiden kanssa siinä. Ja, joo, joo. Ja näin, näin niin kuin, en mä en ymmärtänyt silloin näistä asioista. Mä otin häneltä niin kuin näitä hoitoja vastaan, mutta nyt jälkeenpäin ymmärrän, että ei se mikään Jeesus ollut siellä taustalla. Mm. Mutta niin, niin tota, Raamatushan on nämä Skeuan pojat ja nämä tota, loitsijat. No, ne alkoi. Paavali julisti evankeliumisella Aasia-alueella ja Jumala teki voimallisia tekoja hänen kauttaan. Mä luen tästä Apostolien teot 19 ja kesti 11 eteenpäin. Ja Jumala teki ylen voimallisia tekoja Paavalin kätten kautta niin, että vieläpä hikiliinoja ja esivaatteita hänen iholtansa vietiin sairasten päälle. Ja taudit lähtivät heistä ja pahat henget pakenivat pois. Myöskin muutamat kuljeksivat juutalaiset loitsijat rupesivat lausumaan Herran Jeesuksen nimeä niiden ylitse, joissa oli pahoja henkiä, sanoen, minä vannotan teitä sen Jeesuksen kautta, jota Paavali julistaa. Mm. Ja niiden joukossa, jotka näin tekivät, oli myös herran juutalaisen ylipappi Skeuan 7 poikaa. Mutta paha henki vastasi heille sanoen, Jeesuksen minä tunnen ja Paavali minä tiedän, mutta keitä te olette. Ja se mies, jossa paha henki oli, karkasi heidän kimppuunsa, voitti heidän toisensa perästä ja runteli heitä niin, että he alastomina ja haavoitettuina pakenivat siitä huoneesta. Ja tämän saivat tietää kaikki Efeson asukkaat sekä juutalaiset ja kreikkalaiset ja heidät kaikki valtasi pelkoja. Herran Jeesuksen nimeä ylistettiin suuresti ja monet niistä, jotka olivat tulleet uskoon, menivät ja tunnustivat ja ilmoittivat tekonsa. Ja useat niistä, jotka olivat taikuutta harjoittaneet, kantoivat kirjansa kokoon ja polttivat ne kaikkien nähden. Ja kun niiden arvo laskettiin yhteen, huomattiin sen olevan 50 000 HP-rahaa. Mm. Ja näin Herran sana voimallisesti kasvoi ja vahvistui. Eli tuossa noin, niin ei se toimikaan se Jeesuksen nimi, jos ei, niin kun sä et ole Herran oma, sulla ei oikeasti pyhää henkeä. Joo. Ja tämäkin energiahoito, josta kun puhuin, niin hän valitteli, että nämä voimat iskevät väliin hänen kimppuunsa, nämä henkivallat. Hän saa runteluun niin pahas, että hän ei pysty joidenkin ihmisten kanssa enää jatkaa niitä hoitoja. Tämä on jännä homma, näistä vähän joo. puhutaan. Joo, nyt tässä, tulee julki. Joo, tämä on hyvä kohta siihen, koska jos se ihminen oikeasti Jumalan lapsi, Jeesuksen oma, sulla on pyhää henkeä, niin, se ei, niin silloin tulee selkeä. Se on, se on vähän niin kuin sanoit, että sä oot noita kampoilla ja mä kilpailen voimannustossa. Joo. Just tuli toi viesti sähköpostiin, että mut on valittu tuonne Ruotsin EM-kisoihin. Niin. Onneksi niin tota, joo, niin tota, niin jos ei se ole lisenssiä, niin sä et voi kisata. Näin on. Niin sama se on tuossa uskohommissa, tarvii myös lisenssiä. Pyhä hengen sinettissä. Joo, näin on. Ja sitten tuossa on toi vielä toi kohta, nämä poltti ne kirjansa. Niin tää just mua rupesi häiritsemään mun kirjahyllyssä. Mm. Oli täynnä tätä idähengellisyyttä, tätä New Age-kirjallisuutta. Niin mä ajattelin alusta, että kyllä mä pidän sen nyt säästän. Mm. Ei pystynyt. Se paino oli niin kova sisimmästä. Ei voi säästää. Eroa vaan. Niin, mä en alkanut kerrostalossa polttaa. Mä revin kädet rakoilla ja verillä silpuksi ne. Kun ei voi edes roskia vedä, eihän ne koko voi saada ne sieltä. Mä oon muuten polttanut tynnyrin pohjalla semmosia kirjoja. Joo. Hain ne yhdestä paikasta ja poltin. Täytyy sanoa, että huonosti palaa. Että siinäkin oli tämmönen paha hengen vaikutus, että kyllä bensaa meni menemään kuin ne kirjoja. Mun hullu faija repi. Vihkiraamatu. Okei. Okay. On ihan pimeä päästään mun faija. Joo. Se, niin kuin, se on sitä toista osastoa. Toista osastoa, niin. Mutta on harvinaista hommaa ja hyvä, että näistä uskallat tuota avoimesti puhua just, että kuulijat ymmärtää, että lähtee irti. Suomessahan on nykyään nettiä, joka paikka täynnä. Mm. Naistenlehdet, iltalehdet, iltasanomat. Mm. Joka paikka tunkee tätä väärää hengeä. On ihan tosi joogaa ja henkeliterapiaa ja mitä kai. Höpö. Niin. Mullekin on tullut moni ihmisiä sit vastaan, jos on jutellut tuolla näistä. Tosi moni on kiinni näissä. Oletko sä todistanut, että rukoillut niiden puolesta? On, joka kerta on tuonut esiin näitä asioita. Meneekö ne perille? ei välttämättä mene heti siinä, mutta eipä mennyt mullekaan. Että kyllä sieltä, niin kuin, se muuttuminen tapahtuu näissä asioissa monesti suuttumisen kautta. Että kyllä se voi aluksi kolahtaa niin, että hermo menee, mutta sitten lopulta... Niin,
Mennäänkö vielä Jumalan sanan kanssa eteenpäin? Mikä sulle oli tärkeä Jumalan sanan paikka sitten, kun tulit uskoon? Niin ja koska tämä uskon tulee tapahtua ja miten? Siis se oli silloin, se juntui se tilaisuus, niin. Oli kyllä se mistä se ristintien vaellus turning lähti. Turning point. Niin, joo. Turning point, se oli se, mutta se on ollut pitkä prosessi, mutta se oli se piste, mistä mä lähdin. Joo. Ja olisiko ollut 8 vuotta sitten suurin piirtein. Mä en tarkkaa päivää muista, en laittanut ylös silloin. Miten se sitten, että sä aloit rukoilemaan, lukemaan raamattua ja seuraa? Oliko sulla nämä perusasiat, miten ne tuli kuntoon? Mä olin sekaantunut vielä siinä, kun kävin siellä Sepon tilaisuudessa, mä olin sekaantunut vielä näihin ja niin kuin puhuttiin, niin Seppo rupesi varoittaa näistä. Jossain vaiheessa mun romahti terveys aivan totaalisesti. Mä sanon nopea täältä Jobin kirjasta, voi vähän Jobin tuskiinkin ymmärtää, okay, kun hän sanoi, että Jobin kirja 1920. Luuni ovat tarttuneet nahkaani, ihooni, eikä minusta ole enää kuin ikenet jäljellä. Oliko lähtis kukit? Tää oli mun hyvin sä oot saanut koottua itse. Joo, mä oon saanut terveyttä takas, ja vaikka ne on parantunut, mutta terveyttä takas paljon ja painoa takas näin. Silloin mä romahdin kuin ihan paljon totaalisesti. Paljon painoa pelkät ikenet? Oli siinä vähän muutakin, mutta olisi olla semmoista jotain 70 pintaa se paino. Se on mulle kyllä tosi vähän. Mut niin, ja sitten niin kuin se tää terveyden täys romahtaminen kyllä johti siihen, että mä olin sitten ihan sängyn pohjalla ja kuolemankielis monesti. Samalla se usko niin kuin syveni. Joo. Mä olin ihan kunnossa monesti, mä en pystynyt kunnolla lukemaan raamattua, joka rukoilee, mutta silti mä aina sitä jotenkin luin ja näin, niin siellä sängyn pohjalla se tapahtui. Se, niin kuin se. Mä kuuntelin netistä paljon saarnoja ja todistuksia ja en mä paljon missään seurakunnassa voinut käydä. Välillä joku juntui sen tilaisuudessa ja sen jälkeen, jos se ei juntu, olisi rukoillut, niin mä olisin varmaan jäänyt sinne, mutta näin niin siellä sängyn pohjalla se syveni se usko aika niin kuin. Joo. Se oli sun, se lähti. Mutta eikö ollut, oli hyvä, että kaveri meni Juntusen kokoukseen eikä tämän Jalovaara? No, sitä mä en tiedä. Pääasiat, niin, no, ne ei tehnyt enää yhteistyötä niin, siinä. Että kyllä se. Mutta Herra johdatti sinut Juntusen kokoukseen. Joo. Ja se oli sitten. Mä oon kokenut, että se on ollut ihan Jumalan johdatus kyllä. No mites sit sä paranit siitä ja pääsit jaloille. Ja tänä päivänähän sulla on, mitä mä tunnen sua, niin sä oot evankelista ja sulla on valtava halu kohdata ihmisiä ja kertoa Jeesuksesta. Joo, näin on. Millä lailla se kutsu tuli sinulle? Ihan postissa. Ei, mä missä. Me lähdettiin vaan, koskakohan me oltaisiin oltu ekaa kertaa ihan varsinaisesti evankelioimassa. Kyllä mä niin kuin mutsille kerroin silloin Jeesuksesta ja Raamatusta ja näin lähipiirille, mutta sitten alkoi enemmänkin, laajemminkin kertoa, niin mä en muista ekaa kertaa, kun esimerkiksi kadulla on ollut. Mutta sulta saamia traktaatteja, niin niitä tuli jossain vaiheessa jaeltua ja alussa oli tosi vaikeaa, tärisin kuin itse haavan lehti. Mutta sitten siitä se lähti. Ja sitten jossain vaiheessa huomaa, että täällä on kuin kalavedessä. Että kun nyt tästä tätä sanomaa kertoo, että tämä niinku, tuntuu hyvältä ja muun jutulta. Että se tulee aika tuolta ylhäältä. Se niin. On mullakin aina, kun mä menen jonnekin, että ajetaan vaikka pitkä matka ja sitten sinä mietit jotain ja yrität järkevää, mutta ei siinä pysty mitenkään oikein rukoilemalla ja pyytämään armoa, että tulisi hyvä tilaisuus. Niin. Joku minuutti ennen kuin menet pönttöön, ei tiedä yhtään, miten aloittaa. Juuri näin. Niin. Mutta sehän on Jumalan tapa pitää meidät heikoissa Herran väkeä. Niin. Ei ennalta valmistetuissa omissa lihavisioissa. Minun voimani tulee täydeksi heikkoudessa. Niin kuin mä aina sanonutkin ja moni allekirjoittaa tänne, että jos me oltaisikin evankelista poliitikkoja, niin meillähän joku kirjoittaisi valmiin puheen. Joo. Ja sitten se vaan luettaisiin niin ulkoa, mutta ei se mene niin. Ei, kyllä ne tulee niihin tilanteisiin, kun lähtee liikkeelle. Just minuutti ennen vaikka jotain kohtaamista saattaa olla ihan takki tyhjä. Sitten ei tule yhtään mitään. Sitten kun asuu kohdalla, niin boks, pyhä henkin tulee siihen. Kerro jotain, kun sä oot kohdannut ihmisiä tuolla. Minkälainen on ollut jäänyt mieleen ja mitä on tapahtunut? Herra aukakoon sinua tässä asiassa. Ne on kuitenkin aina Jumalan teko. Jumalan teko, joo. Onko tullut palautetta? No, esimerkiksi mun mutsi on tullut uskoon nyt ja kävi kaasteella, niin tämmöinenhän on hyvä palaute, että hänkin on löytänyt. Tässä on yksi palaute, mikä tulee mieleen. Okay, no, se on valtava asia. Joo, kävi just kaasteella itse asiassa.
se on pari viikkoa sitten. Se on tärkeä kaste. Ja varsinkin, joo, jos on okkultisista piireistä, koska, joo, se on, niin, mennään sen haudataan jää, vanha ja niin, vanha ihminen. Mm. Joo. Saanko mä kertoa tähän tuon kasteeseen, kerro, että yksi pastori. Tämä on hyvä. Mä olin tota, kysely herralta, että mikä tämä uskonkaste, upotuskaste, että miten se on mukaan niin tärkeä? Moni sanoo, että se on julistus henkivallalle ja näin. Mä en ymmärtänyt sitä. Olin tätä useamman kerran herrat kysynyt, yksi pastori otti tämän asiaa esiin. Ja he tekevät just tuolla Espanjassa tällaista, tota, noita alueella on lähetystyötä ja sieltä noita piirestä oli yksi tullut uskoon. Joo. Ja sitten tota, kävi kasteella, mutta vähän suuttui nämä kaverit, hänen kaverit, jotka jäi näihin noituuksiin ja oli vielä niissä piireissä siellä ja kysyi seurakuntalaiset, että onko hän käynyt kasteella tämä heidän kaveri, niin vastasi, että joo, hänet kastettiin ja kun ne yritti noitua häntä jotenkin takaisin sinne hengenmaailmoissa. Mm-hmm. Kun he kuuli, että hän on käynyt kasteella, niin sitten vastasi, että okei, no sitten me ei voida enää mitään. Eli ilmeisesti sillä on aika suuri suojaava vaikutus niin, tietyllä lailla. Mm, aiheeton kirous ei se toteen käy sun lentävä lintu, kun liitävä pääs, kun ne sanoo Raamat. Niin se, joo, vanha ihminen haudataan sinne ja Jeesuksen nimessä, joo, siunataan ja kastetaan, että tulee uusi ylös. Samaistuminen. No vihkiydyt herralle siinä. Niin. Joo. Se on totta. Sä kävit kans tämmöisen upotuksen. Oon käynyt, joo. Sehän pitäisi olla vielä virtaavan veden, jos vieläkin virallisia ollaan. Niin, okei. Okay. Mullahan on kotona semmoinen laite, missä sä käyt kastamassa porukka. Kyllä, on mahtava kuulla, että tänä päivänä, kun sä oon katsonut, on tosi iloinen siitä, ja Jumala käyttää sua. Et kovia koulujahan jokainen evankeliumin työn tekijä käy, että ei ne ole niin kuin olla mitään osastopäälliköitä ja kirjaviisaita, vaan siellä pimeissä laaksoissa hiljaa valmistellaan kuin hyvää viiniä, ja sitten se tulee ulos, eikö? Kyllä. Näin on. Mites tota, niin, sulla on unelmia tänä päivänä evankeliumin työn suhteen? No tietenkin, että saisi jatkossakin kertoa ihmisille hyvää sanomaa Jeesuksesta ja että ihmiset tulisi uskoa. Se on tietenkin suuri unelma, että ihminen kääntyy, tekee parannuksen, lähtee seuraamaan Jeesusta. Onko tämä viesti vangeille myös? Tämä on kaikille ihmisille. Riksuun terveisiin. Inne, joo. Ja kaikille, jotka kuulee, niin tämä on se teille. Niin sä et kuitenkaan hölmöily itseäsi vankilaa kuitenkaan koskaan. Ei. Mitä? Et ole hölmöily itseäsi linnaa ikinä. En ole. Jotkut kaverit on siellä kävässä. Tai joku istuu tälläkin hetkellä, mutta vanhat siis. Kaverit, mutta en ole itse käynyt. Oletko joutunut edes kuulusteluun? En muistaakseni. No sitten ei crime time, ei tee susta kirjaa. Sitten, ei tee. Lahtosen Mikallahan on muuten nyt oma crime time kustantama. Joo, niin se laittaa. Joo, ei mitään siunausta ja terveisiä Lahtoselle. Joo, mä tykkäsin sitä julkaisusta. Ihan hyvä, että laittaa. No, hän on ammattimies. Mut nyt tuntuu, että jokainen, joka on ollut putkassa päivän, niin laittaa tekemään kirjaa. Joo. Joo, ei, on tällaista kirjaa ei musta saa. Mutta sä oot ollut siellä pimeyden, siellä niin, saatanan vankina. Siellä olin, joo. Joo, se on raju. Raju homma. Dannista tuli nyt jo viides elämäkerta. Joo. Mites tota, ootko näille kamppailu-urheilijoita, kun sä tunnet huipulta Suomessa? Ootko sä saanut heille todistaa ja kiinnostaako heitä Jeesus? No, mulla katkesi aika paljon silloin, kun sairastuin pahasti, niin mulla katkesi kaikki niin kuin, aika paljon nämä yhteydet niin kuin muualle. Ja himas sänkypotella aika paljon. Ja kerkeksissä monta matsia itse ottaa? Mä en ottanut itse matsia, vaikka mietin sitä, että lähdenkö. Otin siis lukkopainia, brasilian jutsumatseja ja näitä, mutta en vapaattelumatseja. Et jossain vaiheessa kehäilläkin Petteri Maunu sanoi mulle, tässä oli omistaja, että nyt kehään sitä. Ja tarvittiin sparraa Lusioa silloin. Olikohan se menossa sinne UFC just niin. No. Petteri katsoi vieressä ja sanoi, että nyt kehää ottelemaan, mutta en mä lähtenyt siihen ikinä. Pelottavaa hommaahan se on. Mutta että niin. No, mutta hei. Ei. Yhtä pelottavaa kuin traktaattien jakaminen. mutta sehän on saanut vähän surkuhupaisenkin piirteitä se häkkiottelu tuolla, kun Venäjällä pannaan, että jotain kaksi naista yhtä miestä vastaan, vaikka mitä ihmettä. Niin, joo. Mä oon jonkun tällaisen nähnyt kanssa. Mä en hirveästi seuraa enää, niin, että niin, mä oon tippunut aika paljon kärryiltä näistä
näin urheilukuvioista. Mutta. Kaikilla tavalla rahaa yritetään tehdä. Joo, ja mitä me tuossa puhuttiin tauolla, mikä on kaiken pahan alku sekä juuri. Alkujuuri. Niin, riippuu käännöksestä. Mikä se oli? Rahan himo. Kyllä se oli rahan himo, joo. Ja sitä tavoitellessa moni on eksynyt pois totuudesta ja lävistänyt itsensä monenlaisella tuskalla. Mutta sinä, hyvä ihminen, karta sellaista ja niin poispäin. Joo, se on just näin. Eikö ole ihmeellistä, että se rahan himo. Niin, ja se, tämäkin totuus löytyy Raamatussa taas kerran. Joo. Himosta, siitäkin himosta niin. Jeesus voi vapauttaa. Niin. Mä en muista sanoa, että Jeesus vapautti mut siitä viinasta. Kerro siitä. Niin. Joo, se viinahimo lähti. Se lähti johonkin. Mä en tiedä, mihin se lähti. Oliko se sekunnin juttu? Se lähti yhtäkkiä. Joo. Mä en tiedä, mihin se lähti. Joo. Mä en tiedä tarkkaa kohtaa, missä se lähti, mutta sitä... Mulla oli se ongelma, että jos mä otin yhden kaljan, niin se lähti sitten niinku täyteen kiitoon heti. Joo, ei tommosia putkia, mutta vähän lyhyempiä, mutta sitten sitä piti vetää heti kaksin käsin. Joo, joo. Hän pystyy vapauttamaan näistä kaikista. Kyllä. Oli se himo mikä hyvänsä. Niin. Kaikille ei tapahdu semmoista kertaheitolla. Ei. Mutta... Eikä kaikki voi sanoa sellaisen selkeätä hetkeäkään, milloin on tullut uskoa, että... Niin, en minäkään pysty sanoa mitään päivämäärää suoraan. Mulla oli suunnilleen, mulla oli niin kuin illan tarkkuudella, mulla löytyy. Joo. Se oli yksi keskiviikko ilta marraskuussa 2007. Mm. Ootko sä vankeja tavannut yhtään, tuolla kun sä oot liikkunut? On tullut vastaan jo joitain. Ja saanut todistella. Joo. Onko sä raaka-arskaa törmännyt siellä Espoon kaduilla? Se on mun eka sellikaveri, olet 82, mutta kai se vielä hengissä on, niin... Se pyörii siellä Espoossa. Arto Aronjää. Aronjään Arto. Ari Aronjää. En nimeltä tiedä kyllä. Terveisiä Arskalle vaan, jos kuuletkin. Me nyt, toivottavasti nyt kuuntelit. Niin, menin ottaa sanan vastaan sieltä. Lähetä herraa tuo Aki sinne Arskalle. Joo. Mutta tuo ihan hyvä pohja tavallaan, kun sulla on tuommoista kamppailulajia, niin ei tarvitse niin ainakaan fyysisesti pelätä, että joku suuttuu ja sanoo, mitä sä täällä jaat, niin. Ei tarvitse tulla kyllä kokeilemaan sun kanssa. Niin, mutta eihän saa ekana katsoa vetästä. Että ei tietenkään. Ei, eikä. Mutta ei. Pienen lukon voi ottaa, jos toinen käy väkivaltaisesti. ei ole tarvinnut onneksi, sitten tuonne lähdetään hengenvoimassa. Että niin. Nyt niin. Siinä on sekin, että vahvinkin lihas lävistää se luodi, että ei, mitä sä voit sellaisen. No, ihan se menee tietysti. Mutta ei se... Ei ole tarvinnut alkaa vapaattelemaan. Mutta antaa se tämmöistä tiettyä itsevarmuutta, että jos tulee tilanteita. On se, ja eikä pelota se, että jos joku vetää joku litsaritaulu, niin sitten vetää. Niin on ennenkin osunut. Niin. Voihan siinä käydä pahastikin, mutta ei se nyt pelota. Niin kun yleensäkin nämä sotatilanteet, kun puhutaan kaiken maailman, että tulee maailmanloppu, niin ei mua ainakaan pelota, koska niin. Mitä Paavali kirjoittaa tästä Raamatussa? Sano, kuolemaa voitto. Niin, että... Elämä on meille Kristus ja kuolema on voittu. Niin kuin kävi miten vaan, niin me ollaan, kuollaan, jos elämme, ollaan Herran omia, jos kuollaan, ollaan Herran omia. Eikä meillä ole pelkuruuden henki, niin. Pyhä henki meissä. Voima, rohkeus, terveen harkinnan henki. Ja se rauha. Joo. Miltä se näyttää tämä Suomen Sioni sun silmiin, että onko uskovaisetkin sekaantunut sun mielestä väärin asioihin? Ymmärtääkö se musta ja valkoisen rajaa? Kyllä, siis moni ymmärtää. Siis ihan puhtaasti hengellisesti, jos puhutaan, niin ainakin mitä itse on ihmisten kanssa jutellut, niin joo, mutta kyllä on tullut sitten just tätä NS-kristillistä joogaa sun muuta, niin on kuullut näistäkin. Mm. Niin. Mitä sä sanot nyt tälle kristilliselle joogaväelle? Että ei tollasiin, ei Jeesuksen seuraaja voi sekaantua tollasiin. Eikä semmoista ole olemassakaan. Sehän on valhe otsa. Ei ole, siis jooga on aina hengellinen harjoitus. Niin se menee sinne hindukulttuuriin. Joo, ei se. Niin. Ei Jumala, Raamatun Jeesus, niin ei sitä, ei sitä kautta löydä. Joo. Ei hän ole sitä kautta löydettävissä. Sieltä, voi saada pahimmillaan sitten kovat kehoisen hengen ja kovat sidokset. Ei kannata sekaantua missään. Ei se oikein kiusata podaamaan kaiken mitään Raamatussa. Se on, että ruumiin harjoittamisesta on hyötyä vain vähän. Joo, mutta ei se nyt synti ole. Ei. Siitä mutta... hyötyy kuitenkin vähän. Mm. Kyllä, niin, otetaan niin. Se vähäkin. Niin. Ai sä otat kaikki irti, mitä... No, kyllä tunnetaan sinä minut. Jumalisuudesta hyötyy kaikkeet. Kyllä hengessä tietysti eniten haluaa. Se on rajaton, meillä tulee fysiikka vastaan. No. Sinähän sä oot päässyt jo
taas edustat Suomea tuo Ruotsissa. Onneksi Ruotsissa. Toivottavasti me voitan yhden ruotsalaisen. Joo. Se on suuri haave. Liettuassa me voitin norjalaisen. Ihan hieno homma. Meillä on täällä tämmöinen maajoukkueen mies. Sitten tuohon evankeliumin julistamiseen ja todistamiseen. Niin joo, kerro siitä. Siinähän moni usko vaikka on aika arka. Joo. Se on ihan ymmärrettävää tietenkin. Niin ja sitten kun tämä on vähän tämmöinen tämä Suomi, että niin kuin niinku mullakin oli niitä juttuja, kun mä tulin uskoon, että miksi sitä pitää niinku julistaa ja möykätä, että eikö se ole vähän jokaisen oma asia, että onko uskossa vai ei. No eihän niin. Se nyt ole, kun väriä pitää tunnustaa. Vihollisen sanoja. Niin joo, ja sieltä, sitten, miten sä sait liikkeelle? Niin jo kenelle Jeesus antoi sen lähetyskäskyn, että menkää tehkää. Niin toi, miten Paavali puhuu tästä evankeliumin julistamisesta, niin tästä voisi ottaa malliin. Joo. Apostolien teot 20, jakeesta 22 eteenpäin. Ja nyt katso, minä matkustan sidottuna hengessä Jerusalemiin, enkä tiedä, mikä minua siellä kohtaa. Sen vain tiedän, että pyhä henki jokaisessa kaupungissa todistaa minulle ja sanoo, että kahlet ja ahdistukset minua odottavat. En minä kuitenkaan pidä henkeäni itselleni minkään arvoisena, kunhan vain täytän juoksun ja sen viran, jonka minä Herralta Jeesukselta olen saanut. Jumalan armon evankeliumin todistamisen. Eli tuossa on vähän asennetta. On todella asennetta. No. Ei kaikki voi olla paavaleita, mutta kyllä mä uskon, että todistaminen kuuluu meille kaikille. No. Ja se Jeesuksen on tämä lähetyskäsky. Ja maailmassa on yksi paikka, missä on vähän huono todistaa. Tiedätkö, Ali? No. Sisilia. Okei. Okay. Siellä ei tykätä todistajista. Okei, aivan oikein. Se on se Euroopan pimein paikka. Okay. Mutta olisiko tämä viesti nyt kaikille kuulijoille? Kyllä. Lähetetään. Lakin sana, lähde ja kerro. Joo. Jeesuksesta. Kyllä. Lähetetään sellainen viesti tässä näillä jakeilla. Ei se riitä, että muutama innokas tekee työtä pääpunaisena, vaan kyllä se on niin kuin kaikki uskovat, kun lähtisi edes vähän duuniin, niin kääntyisi tämä maa. Niin ja se ei tarkoita välttämättä katu evankeliointia aina. Et ihan missä meillä on kavereita, omat piirit niin, kyllä, niin. Meillä on kavereita. Mullakin puhelinluettelo täynnä. Sitten mä alkaa soittelee ja jarrittelee niitä näitä ja sitten Jeesus viettää sun asiaa. Eikö? Mulla ainakin käy. Samoin saunassa aina mä rukoilen, kun mä menen, niin, että tänään jos voisi puhua, niin aina menee siihen. Joo. Se on jännä homma, miten Herra vie sen. Joo, ihan missä vaan liikuttaa. Valona ja valona. Eikö? Ja sitten me mennään tällä asenteella, niin me osataan olla myös hereillä niistä tilanteista, koska me voidaan alkaa puhua evankeliumia. Lähetystyökin on tärkeää tietenkin, mutta niin kuin miksi Suomeenkin tuodaan kesällä, kun on tapahtumia, niin jostain Brasiliasta joku niin sanottu nimekäs julistaja lennätetään ykkösluokassa tänne pitämään jotain konferenssia. Eikö nyt tässä ole ketään Suomessa, joka voisi hoitaa saman homman pienemmällä fyrkalla ja me joudutaan jokainen evankeliassa oma ympäristö. Näin, se on. Kristitty maahan tämä on. Joo, se yleinen pappeus on ratkaisu muuten tähän koko hoitoon. Amen. Näin on. Joo, eli sitä niin kannatetaan. Ei sitä, että Aki, Ali ja Late ja muutama muu sitten vetää pääpunaisena tuolla ja puhuu radiosyötä päivää. Eikö se olisi hyvä, että koko Suomen kristikansa sanoo, kädet risti ja sanoo, Herra lähetä minut. Olisiko se se viesti? Juuri se rukous kuitenkin on kova sana. Että esirukous sitä. Ja lähtö. Kyllä. Joo. Nyt alkaa ohjelman lappu. Kiitos Aki. Kiitos. Nyt rukoillaan sitä, että tässä lopussa mä rukoilen, että kun on kuunnellut tätä ohjelmaa, siellä on varmaan näitä, jotka on okkultisissa siteissä, niin ne saisi tulla uskoon. Se, mitä sulle tapahtuu, että se valhe valo väistyy ja tulee Kristuksen todellinen. Ja mä haluan sanoa luterilaisille mummoille, että ottakaa tämä ohjelma. Aki Peltola rukouksiin. Niin, ottakaa tämä ekskriminaasohjelma niin, myös rukouksiin. Mutta myös Akia, täsmärukoukset hän paranisi, kun hän on sellainen pitkäaikainen sairaus. Niin. Joo. Joo, saa rukoilla terveeksi. Joo, kyllä. Että rukoilkaa Akin puolesta paljon. Tänään me rukoillaan tämän ohjelman jälkeen vielä Akin puolesta. Mutta kuulija, nyt kädet ristiin. Jos et ole autossa, älä siellä vaan mene laittamaan. Laita kädet ristiin ja pyydä elämääsi Jeesusta. Ja mun perässä voi tehdä se, ja Jumala kuulee tämän rukouksen. Jeesus, tahdon tänään luovuttaa elämäni sinulle ehdoitta. Tahdon jättää sinun käsiisi.
sanoudu irti kaikista pimeyden teoista, mitä olen harrastanut. Hylkään ne. Haluan lähteä seuraamaan elävää Jeesusta Kristusta. Anna anteeksi syntini, puhdista minut ja täytä pyhällä hengellä. Amen. Ja sinä, joka tämän mun perässä rukoilit, niin saa Jeesuksen nimessä, Jeesuksen veressä julistaa sun synnit anteeksi ja pyydän, että täytä tämän henkilö pyhällä hengellä ilolla ja kaikki kahleet poikki, kaikki okkultismiin Jeesuksen nimessä veressä ja saat kokea rauhan, ilon, vapauden ja etsi itsellesi Raamattu, seurakunta, pyhien yhteys Jeesuksen nimessä. Aamen. Onko Akila ja Latela loppuun vielä? Noihin sanoihin voi sanoa aamen ja toivottavasti mahdollisimman moni löytää Herran. Pyhä henki tekee työnsä sanomaan mitä tahansa. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.